Tervetuloa kanavalle. Ja tämä on toinen tänään jo tehty video. Ja nyt on kovin kriittisistä asioista kysymys, nimittäin kaasuputkea on vaurioitettu tuossa eilen tai tänään tai joku jossain vaiheessa niin, että se on joutunut katkaisemaan. Ja toinen on tämä tietoliikennekaapelin vaurioittaminen. Ja mulla on kukas muukaan kuin Petteri Kallonen täällä keskustelemassa sujuvasti mun kanssa asioista. Tervetuloa, Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos todella paljon, ja Esko, mähän tuossa juuri tajusin, kun introa teit, että nytten tulevana helmikuussa, niin tuleeko meillä 3 vuotta täyteen YouTubea tai sinulle? Taitaa tulla. Se taitaa olla tammikuun lopulla tai helmikuun alussa. Tammikuun lopulla saattoi jopa... Silloin oli korona, kun sä haastattelit. Silloin oli korona. Niin, silloin se oli koronassa, joo, kyllä, totta. Mutta joo, tosiaan tuohon sun introon, niin mulla on heti niinku kysymys, niinku, että minkä takia Venäjä haluaa sabotoida nyt tällä hetkellä meidän juttujamme ylipäätänsä? Ai, tämä on ihan selvä. Siis kukaanhan ei ole sanonut, että se on Venäjä, mutta mikä kukaan muukaan voisi olla. Niin, kukaan muukaan. Mä sanon suoraan, että se on Venäjä. Venäjä, kun Kreml tulee syyttämään Ukrainaa ja USAta ja Viroa ja Suomea ja Ruotsia ja kaikkea se tulee syyttämään. Mutta ihan oikeasti se on Venäjä. Mä en siitä lähde pois. Sitten kun ne reijät saadaan selville, ja nyt varmaan niillä on jo jonkinnäköinen reikäsysteemi, mutta eihän virallinen taho voi sanoa vielä, että se on Venäjä. Nämä haastateltavat voi sanoa, että kuka muu muka tyyliin. No nimenomaan, mutta siis kyllähän se, kyllä, niin kuin, eihän Venäjä mitään myönnä, mutta siis... Ei tietenkään myönnä, ja siis sä kysyt sitä, että miksi, niin siksi, koska se on Venäjä. Siksi, koska se haluaa tehdä erilaista tuhoa kahden NATO-vaan välillä olevan kaapelin ja kaasuputken vaurioittamiseksi. Totta kai, koska täytyy kokeilla kaikenlaista. Siellä on betonivaippa sen kaasuputken suojana, ja kuulemma se on aika ohut se putki kaiken kaikkiaan, mutta sitten siellä on hiekka tai tämmöistä soraa vielä iso kerros päällä, että ei ankkurit suoraan ota kiinni. Mutta me oletetaan, että se on Venäjä tämän takana, niin no, mitä he hyötyy tästä, vai onko teillä vain hyvä mieli siitä, että he saa toisille niin kuin tuommoista paskaa niskaan? Joo, hyvä mieli siitä, ja sitten sekoitetaan pakkaa ja näytetään, että me ollaan tämmöinen. Minkä takia sitten just nimenomaan Venäjä, joskus oliko viime syksynä vai siis niin kuin vuosiset syksynä vai viime keväänä, joku aika taaksepäin, niin oli semmoinen tilanne, että ruotsalaiset huomasivat, että venäläiset kartoittaa, kulkee sukellusveneillä ja laivastolla ja kalastusveneillä niin suoraan näiden putkien päällä, kaikkien infraputkien päällä, mitä siellä ikinä onkaan. Ja kuka mitä ihmettä kalastusjutut, niin Venäjähän voi ruveta selittämään, että me oltiin kalastamassa siellä, ei me sen kummempia. Toki ne oli tutkimassa, niillä on laivoissa kaiken maailman härveleitä, niin ne oli tutkimassa. Ne osaa ton homman hyvin. Ne ei osaa laskeutua kuuhun. Ne on siinä aivan surkeita. Sinnehän se rysähti, kun ne oli vienyt sieltä tavaraa, sieltä ja korruptio syönyt jotakin asioita, niin ne rysähtivät kuuhun, mutta tonne osaa kyllä hyvin. Onko tämänkin käskyn takana tai jutun takana Putin vai Venäjä? On Putin, totta kai. Ei Putin voi antaa niin kuin sillä tavalla, että joku muu tekisi tällaisen näin ja lähtisi sabotoimaan. Putin antaa käskyjä siihen, että trollataan, ja nyt niitä trollauksia rupeaa tulemaan moninkertaisesti. Ja jotkut pöljät Suomessa uskoo siihen trollaukseen, tai siis uskovat, että nämä jutut niin on lännen keksimiä juttuja. Sitä ne ei ole. Kyllä tämä on ihan todellista totta, ja sieltä tulee erilaista potaskaa tulee olemaan, ja tuolla kun katselee noita erilaisia kanavia, niin kyllä siellä näkee näitä hölmöjä, täysin tonokkeja hölmöjä, jotka toistaa Putinin väitteitä, ja sitten ne hölmöt uskoo niihin itsekin, ja sitten osa on ihan puhtaita trolleja.
Millainen lyhyesti vastaat, että millaisia kokemuksia sulla on itsellään trolleista esimerkiksi Twitterissä, koska sä oot ottanut vissiin yhteen venäläisten kanssa aika paljon. Joo, se on varsin hauska, mä taisin edellisessä videossakin sanoa, mutta suunnilleen näin, niin yksi kaveri Voitko sä laittaa screenshot-kuvia? Uskallatko laittaa video? Voin mä laittaa semmoisenkin, jos mä sopivasti keksin ja löydän, koska ei sitä ihan niin helposti löydy. Mutta siellä on siis yksi kaveri, jonka lähtökohta oli siinä, joku kertoi mulle, että näitä trollauksia on ja kaveri selitti siellä, että hänhän on suomalainen sotaveteraani. Hän on merivoimissa Säkylässä palvellut. Ja sitten kun kaikki rupesi nauraa sille, niin se sanoi, että ei, ette te usko, kyllä hän on suomalainen. Suomalainen, se kirjoitti suomalainen tai jotain muuta. Ja sitten se pisti siihen, että tässä on mun passi, kato, tämä on mun passi. Ja taas se kirjoitti huonolla suomella, mutta siis selkeästi sillä tavalla, että se ei ollut siis sellainen henkilö, joka ei osaa kunnolla kirjoittaa, vaan oikeasti kirjoitti huonoa suomea, koska käytti Googlea apunaan, osasi osittain suomea. Ja sen kanssa lähdettiin väittelemään, minä ja moni muukin lähti väittelemään. Sitten lopulta todettiin, että ei tässä muuta voi kuin nauraa tuollaisille tyhmille venäläisille trolleille. Se on ihan käsittämätöntä. Sitten yksi kysymys vielä liittyen tähän Venäjään lyhyesti. Me tiedetään, että Paavo Väyrynenhän on tämmöinen ihminen, ketä on näitä venäläissuhteita ja niin poispäin. Löytääkö hän tästäkin jonkun porsaan reijän, että eihän ne venäläiset ollut, ketä täällä ovat kyllä, käyneet? Kyllä löytää, ihan varmasti löytää. Hän on niin suomettunut kuin voi suomettunut ikinä vaan olla. Joku tuomioja ei tule varmaan kommentoimaan ja entinen presidentti ei tule kommentoimaan, kun on Venäjä myönteinen, mutta kyllähän sekin Halonenkin tuomitsee näitä Venäjän juttuja. Mutta Väyrynen tulee sanomaan, että tämä on kyllä lännen keksimä satua. Lännen keksimä juttu. Joo, kyllä. Sitä ne toitottaa tuolla, että tämmöistä se on kyllä joo. Onko odotettavissa Venäjältä jotain esimerkiksi hyperhyökkäyksiä tai jotain tällaisia, että ne haluaisivat vähän ärsyttää Suomea? On, ilman muuta on ja tulee olemaan lisää. Eli toisin sanoen kyberhyökkäyksiä on tehty, siis näitä kun tunkeudutaan palvelimille, niitä on tehty paljon ja ne lisääntyy koko ajan, koska Putin rahoittaa näitä Pietarin trolleja ja muitakin semmoisia instansseja, niin niillä on tarkoitus tehdä sotkua ja päästä kaiken maailman järjestelmiin ja sabotoida. Samalla tavalla kuin ne sabotoi Ukrainassa just tällä hetkellä, paitsi että siellä ne käyttää vielä pommeja lisäksi. Toi Israel-homma ja Palestina ja toi homma niin tuli vähän silleen huonoon saumaan, että se käänsi katseet pois Putinista. Joo, niin on. Paitsi nyt tämä homma kääntää takaisin. Mutta maailmanlaajuisesti niin mä en tiedä, uutisoidaanko tästä ulkomailla. Kyllä, joo, on muuten. Kun Niinistö sanoi, että tässä on selkeästi ulkopuolinen tekijä, sitä kysyttiin sitten, että presidentti Niinistöltä, voiko Venäjän sulkea pois, niin ei voi, mutta ei meillä ole todisteita vielä siitä. Niin. Ja kansainvälisesti tämä on herättänyt erittäin paljon kiinnostusta maailmalla ja monet todella isot instanssit ovat julkaisseet siitä, että nyt on tämmöinen sabotaasi tehty ja suoraan ei valtiovalta voi sanoa, että se on Venäjä, mutta todennäköistä, että se on Venäjä. Viimeinen tämmöinen kyssäri multa, niin miten me voidaan todistaa, että se on Venäjä? Mistä me saataisiin todisteet vai saadaanko me niitä mistä? Siinä edellisessä kaasuputkisysteemissä niin siinä oli selkeästi sellainen, se todistettiin, että kukaan muu ei voi tehdä muuta kuin valtiollinen toimija. Tässä on väläytelty sellaista ja tullaan varmasti näyttämään. Siellä on erilaisia asioita, jotka ei niin kuin joku amatööri pysty menemään sinne. Ei edes venäläinen hakkeri pysty menemään sinne ja tekee jotain, vaan täytyy olla joku instanssi, jolla on isot resurssit ja sukellusveneitä tai semmoisia robotteja, jotka voi mennä sinne ja porata reijän tai jotakin. Kyllä jollakin tavalla saavat sen selville, että toi KRP tutkii asiaa muun muassa ja sitten tulee kaikkia muita instansseja ja tutkii niitä. Sen jälkeen merivoimat tekee erilaisia
havaintoja, että ketä on liikkunut missäkin ja kaikkea tämmöistä, niin kyllä ne saadaan selville. Ja mutta Eskon katsojat tiedoksi, siellä on aika paljon, hän saa kommentteja välillä, niin mun puolesta, jos Esko on, saa kommentoida alas, mitä videoideoita Kyllä. niin kuin haluaa Kyllä. kuulla, että mistä ajankohtaisista aiheista otetaan kiinni. Nyt on menossa kuitenkin tämä Israel-homma, on Putin-homma, on näitä kaikkia, mitä nyt vaan on. Niin mun mielestä tämä kuukausi voisi olla semmoinen, missä me vähän käydään näitä läpi. On Joo. presidentin vaalit sitten tulossa ja kaikki näitä. Niin mun mielestä tämä Israelin tilanne ainakin kannattaisi meidän vähän niin kuin käydä läpi ja seurata, miten se nyt Joo. etenee. Kyllä, kyllä. Ja sitten kyllä me otetaan meidän kestosuosikki myöskin mukaan. Ketä? Sanna Marin. Hei, niin. Onko se seuraava video tästä suoraan? Se voisi olla, en mä tiedä kerkeistä tähän ottaa, mutta kyllä varmasti, otetaan. Eli siitä, että hyvästä julkisuuskuvasta ja siitä, että lähti niin kuin pois vähän yllättäen eduskunnasta, vaikka oikeasti jo ennen eduskuntavaalia tiesi, että lähtee. Ei jäänyt kehäraakiksi. Ei jäänyt kehäraakiksi, mutta olisi tietysti, en mä sano sitä, että hän on ainoa, kyllä niitä joka puolella muuallakin tapahtuu muissakin puolueissa, mutta se on niin kuin tietysti inhottavaa siinä mielessä, että hän keräsi ihan mielettömästi ääniä lähtiäkseen pois ja sitten tulee varaihminen tilalle ja muuta tämmöistä näin ja tiesi kuitenkin, että sen takia hän sanoi, että ei hän ehdolle asetu enää puolueen puheenjohtajaksi, koska hän tiesi, että hän pääsee sinne Tony Blair-instituuttiin. Mutta otetaan siinä seuraavassa videossa kiinni. Otetaan seuraavassa siitä kiinni. Kiitoksia kaikille, jotka... Onko... Nyt on pakko kysyä, kun no vielä. Olet monta kertaa Sanna Marin, niin sitten sä oot laittanut otsikoksi, että kiitos Sanna Marin, niin onko nyt näkemiin Sanna Marin? Joo, aivan. Toi olikin muuten hyvä vinkki. Katsotaan. Ai hyvää jatkoa, Sanna Marin. Niin, joo, se... Ei, siis mä oon niinku 50-60 vähän sen niinku nykäinen, että hyvää Suomi-kuvaa ja sitten vaikka nyt sitten hirveästi otsikoissa oli sitä, että hänellä oli hurja kuulijakunta ja kauheasti liput meni kaupaksi 200 ihmistä ja sinne sopi vaan saliin, niin vähän niin kuin liioteltiin suomalaisessa mediassa sitä, mutta otetaan siitä oma aiheensa erikseen ja jutellaan lisää. Me voitaisiin muuten puhua Sanna Marinista seuraavassa videossa ja käydään vähän lyhyesti läpi hänen, että miten hän meidän mielestä toimi pääministerinä, miten hän pärjäsi korona-aikana ja oliko oikea aika poistua ja miksi poistui. Tämä seuraavassa videossa mun puolella. Selvä. Joo, ja pistäkää kanavaa tilaukseen tuolla jossain kohtaa, sopivassa kohtaa, niin painakaa siitä, jos haluatte nähdä näitä. Ja mielellään älkää painako alapeukkua, mutta voi sitäkin painaa. Ainakin syy, että miksi. Tai niin, että miksi, joo, kyllä, juuri näin, näin. Kiitoksia paljon ja palataan asioihin. Moi. Morjes.